No niin, mun ääni kuuluu. Ja sano sä nyt jotain nyt. Moi. No niin, kaikki kuuluu hyvin. Ja juuri äsken äänien kanssa oli ongelmia ja morjentees, tässä on hieno kettu. Joo, kettu. Mä tein tuon skinin itse. Jos sä haluat, että mä teen just sulle skinin, niin ota muhun niin, siis yhteyttä, niin olleko? Mä sulle... Ei ku, siis kel... niin, joo, tuon. Sulle. Siis mistä sä sait tuon skinin? Toi on aika hieno, hei kato. Mistä latasit? Mä latasin tän lataamasta. Lataamasta? Joo. Okei, siis tää on mun style ja mä oon tehnyt tän skinin, että jos huomaat, niin... Tässä on mun häntä. Kattokaa sitä. Hieno häntä. Se on kylläkin lunta, hei. Ai. Joo. No niin, me ollaan nyt menossa Bedwarsia, mihin me viime videossa piti mennä, joten meepä se nyt valkkaa meille Bedwars-peli. Tuolta, kun sä oot tän, okay, tän Discordin ylläpitäjä. Moi moi. Siinä on nyt joku silmä, joka pyörii. Mä laitan nyt pelaajat pois, että ei lakaa. Mennäänkö sitä, että me kaksin ollaan samassa tiimissä vai mitä? Vai pitäisikö mennä 3v3v3? No, mut vai 4v4? 2v jotain, koska mä haluan, että me ollaan yhdessä tiimissä, koska mä en halua, että joku tyhmä seikkipelejä tulee. No okei, okay, mennään johonkin. Sä saat nyt päättää tällä kertaa, koska mä päätin viimeksi kaiken mun hahahahaha. Eli mennään tänne. Ja hei, jos sä haluut, että me pelataan survivalia, niin painaa moti tälle videolle. Toi ei tykkää sit, mut muhahaha. Missä sä nyt oot? Muhahaha. Mä tässä. Siinä muhahaha. Muhaa. Oli kyllä hienoa edelleen. Sun taustalla on Nalle. Pitää taistella vastaan. Älä puihin menee. Alfa X-ikso. Siis täällä on meidän pipo. Pipo. Pippo. Siis, mä oon Bedwarsissa niinkin hyvä, että mä osaan vaan suojata. Mä en osaa mitään muuta tehdä. Mä oon voittanut varmaan tässä pelissä aika vähän pelejä, mut Roblox Bedwarsissa mä oon voittanut vähän pelejä. Jos joku tietää, niin MR Mopsinkaan ollaan sitten pelattu tosiaan. Olemme tosiaan... Hei, oliko nyt ihan pakko? Mulla on OP:ta blokkia ja sä vaan alat tommosella kädellä. Meidän tiimistä lähti. No kiva. Hei, äkkiä, me ei hyökätä, me ei hyökkää Erkkikä. No ei hyökkää. Erkki on tulossa meitä päin. Erkki päätti lähteä vetämään, se tajus. Hei, se oli muuten kettu kans. Sun lajitoveri. Mä vihaan kavereita. Mä en saa olla kavereita. Sun lajitoverin nimi oli Kubebox. Eikö siis Fox? Tulipallo. Laatikko. Pitäisikö mun ostaa tulipallo? No sä voit ostaa ihan mitä sä haluat, mä en innosta sun ostoksesi. Ah. Se on vähän sama asia, kun sä ostaisit oikeassa elämässä koiraa, niin mä en kiinnosta yhtään. Ah. Ja sit taas sä oot ihan, että sä ostit koiran. Niin, jos, mä ostan ketun, niin sä haluat tulla heti tänne Lappiin. Siis tuonne laki. Mut jos sä oot siinä, jonka mä ostan. Hahaha. No sit mä tuun silti. Koska... No niin, sä tuut sen mukana, koska mä ostan ketun, niin sä oot se ketun. No niin, mä sänkö näyttää aika hyvälle. Eikö niin? Joo. Kettu, joo, jolla on paita päällä. joo, moi. Ja nyt pippo. Muuten mä tajusin, että noitahan on 4 ja meitä on 3. Niin. Ei naurata enää. Mä haluan 8 kultaa, no niin antakaa mulle bovi. Mä en anna sulle 8 ei, kultaa. Mitä? Me hyökätään. Ei. Me menee tuonne Timanttisaarelle. Hehe, mä otan kultaa täällä nyt. Mä tarvitsen enää... Kiitos. Mene pois. Te tykkäätte... No niin, mulla on rautamiekka. Mä en pelkää käytä tätä. Haja. Hei. Mä otan kettuja. Odota. Sä tulee! Mä metsästän kettuja. Jee. Mä metsästän ton. Se on kettu. Se on sun lajitoveri. Kato. Se on kettu. Se hymyilee. No minkää pois. Olkaa hyvä, minkää pois. Se on kettu. Ei, tuoltakin tulee. Ei! Me Pertti hyökkäys. Ai hitsi, toi tappaa. Ei, mä tipuin voidiin. Sä et voi pudota mihinkään. Tididin. Tästä huomataan, olemme nuubeja.
Hippo, hippopotamu. Hippohyökkäys. Mistä mä sain 2 täkkiä rautaa? Sä tapoit ihmisen. Mä tapaan itteni. Ai, hei sä tapoit mut. Tapoin? Mitä? Joo, ei kun tönäisi mut. Ai kiva, kiva joku tönäs mus. Tosi kiva. Ai no, moikka, moikka. Moi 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 rakas. Rakas. Mä en oo nähnyt. Tää on sun kettulajitoveri. Joo, sehän hyö. No joo. Mä lähden mihinkään. Mun video saa yleensä maksimissa 10 tykkäystä, joten noni. Lupaus on lupaus, eli me niinku vaan 10 tykkäystä. Niitä tehdään sitten sarja. Mä olen hyökkäjä. Siis siitä tulee semmonen sarja, että mä lähden mettästään kettu ja timanttimiekalle, joka nimi on 666. Mä mettästään kettuja. Mä lähden tästä lähtee nyt mettästään kettuja. Vai mitä? Mä tuun sinne. Se olikin meidän tiimiläinen. Sille, oh my god. Mä tajan lähtee hyökkäykseen, mä oon aika hyvä siinä. Joo, mä taas suojelen. Tää toi joku tyyppi on vaan tossa silleen niinku muuri tähän näin. Niinku asap. Sitten siinä on niinku Badboxille paha kettu on nyt vauhdissa. Hei, paha kettu kiireimellisesti, sä veit mun raudat. No, sinun olisi vaan hiljaa. Hei, haluatko säkin pelaa just tällaista tylsää peliä niin kuin mekin, niin tule siis vierailulle Hypixeliin. Noin oikeesti. Hypixel on mun lemppariserveri Minecraft-historiassa. Historiassa, eikö? On. Mä oon historiallinen ihminen. Sinä en sinun historiassa. Mä oon syntynyt vuonna 15. Mä näin Jeesuksen. Juu, no, sähän oot nuori. Joo. Tosiaan, vuonna 35 minä olin sota miljardissa, joten älä mainita. Mulla oli tosiaan kivääri silloin jo, niin mä löysin ketun ja mä tein siitä itselleen ruokaa. Vai mitä sä nyt sanot? Hei Varo, ihminen hyökkää sinuun. Katso. Hä? Mitä? Mitä? Oh my god, kato, ihminen. Siinä se juoksee se ihminen, se vettää. No mä vaan katon tässä nyt kiltisti, mitä siellä tapahtuu. Juu, no mä oon täällä näillä mun entikivillä. Juu, tapoiks sä sen? Se olikin joku Jongualdi. Se oli no joku noitahan on 3. Meidän pitää tuhoa vaan niitä sänkyneenä kuolee. Tsippupotamu. Ai, mä tapoin itteni. Tii. Et sä oot tosi. Mä putosin tyhjyyteen. Onks täällä tämmönen fightikin menossa niinku sun ja jonkun väliin? Pitäskö ostaa rautakolmi? Jos sä haluut. Siis tää, peli väittää, että mä saan miekan ikuisesti. Niin mä en saanut kyllä sitä niinku ikuisesti, mitä mä tahoin. Mikä oli? Sillan hävittäjä. Osta se. Ja mitä? Hävitä mut. Oot sä silta? Olen. Samat tönäset mut nurin, niin mä oon siltä. Siis me ollaan vähän hulluja. Me tarvittais niitä timantteja ynnä muuta. Niin, mut siis kun mä pelaan Roblox Bedwarsia, niin mulle ja MR Mopsilla on siis aivan kunnon sotasuunnitelmat. Mä lähden timanttigeneraatorille suoraan, ne ei oo tässä pelissä niin lähellä. Ja sitten mä tuun kotiin, upgradean timanttigeneraattorin kotiin, ja sitten onkin kaikki iloisesti. No ei tarvitse timantteja kautta. Mä lähden hakemaan, mä uhkaan oman henkeni.
timanttien takia. Eli siis mä uhkan henkeni ketuille. Eikö mä tiimissä ole kaksi kettua? Sinä ja toinen. Ai, joku tappaa mut. Joo, mä näen siellä hieno fightti, mä näen. Hieno fightti. Mä vaan juoksen karkuun ja toinen vaan sille. Sihuhauha tappoi jonkun. Pähakettu. Miten mä pääsen kotiin elossa timantinkaan? Tulemalla. Mut jos mä sanon sulle, että morjentes. Niin mä en pääse kotiin. Se oli sun oma tiimiläinen. Mä säikähin. Mulla on timanttiinvissä. Mä teroitetut miekat. Mielenkiinnon kohta. Mikä toi oli toi? Tää on timantti. Teroitetut miekat. Ai vai. Kuolitko sinä? I'm gonna die. Ethän, mä näen kun kettu juoksee siellä. Joo, mä myös varmaan kuolen. Siis mä oikeesti voin tehdä teille skinejä. Se ei ollut mikään vitsi, mä voin oikeesti tehdä teille skinejä. Ei, mulla on yksi varakki. Laitatte vaan tyyliin, mä teen postauksen. Tän videon jälkeen. Jos mä muistan. Niin siihen alle te voitte päättää tää skinille, minkä väristä silmä sille tulee ja ymmyym. Niin mä sit voin tehdä teille skinni, tai mikä eläin se on, toi Bad Foxin skinni oli tosi vaikea tehdä, kun mä en siis tiedä miltä ketut näyttää kunnolla. Kyllä. Niin mä aloin miettiä sitä rintakuvia, niin mä olin tehnyt sen koko skinin väärinpäin. Niin, niin mä joudun tekemään sen uudelleen, koska jos Bad Foxilla on timanttiarmorit, niin sitten se on vaan silleen niinku, lol, sun pitää mennä tai ai. Toi oli ehkä eeppi siitä, mitä mä oon nähnyt. Sä katot mua. Ja sitten mä vaan... Mä vaan testata tota, mitä toi toimii. Ja sitten mä vaan tiputin sille paikalle. Ei mitään, mä selvisin hengissä. Siis miksi musta tuntuu, että tää fightti ei tuu loppuun ikinä? No niin mustakin, kun me ollaan niin hulluja. Niin. Mitä yksi enemmän? Haha. Professori ADHD. Tota, onko se joku pelaa enemmän? On, se on meidän tiimi, kato siinä. Hyvä kalvo. No kiva, jos sillä on ADHD, ainakin pärjää noille tyypeille tuolla. Hei, mä haluan... Mitä mä teen kolmella emeraldilla? Älä edes, anna mulle ne. Heti. Okay, mä teen niillä asioita. Laita ne tänne chestiin. Kaikki no en mä uskalla. No. Oo sit nopee. No niin vauhtia, ota tonne joo. Sen ollu minä. No olin nyt oikeesti. Mulla niinku... Mä katsoin nyt kattoo. Täällähän on siis... Okei, ei täällä ollu mitään. Ja siinä no, siis tämähän on tosi lyhyt video. Mua ei haittaa katsojat, että... kato mun miekkaa. Ei mä jotenkin ADHD:lle. Mä sain timantti mikä noin. Joo. Ei ku A, se olikin meidän tiimilän. Sä olit vaan silleen, että oh no, tossa on tyyppi, joka tappaa mut. Ja siis se olikin minä vaan silleen. Hei, mihin sä sen timantin mukaan? Tohon. Mitä? Joku tyyppi on ihan hulluna. Se on professori ADHD. Ei kun se olit sinä. Mikä tää tilanne tässä niinku? Jos te haluatte siis tosiaan pelata meidän kanssa, niin sekin on mahdollista. Eiks niin? Te vaan laitatte sinne... Mä teen postauksen nyt sillekin, että te voitte kysyä, jos te haluatte pelaamaan. Eli pelin. Älä vielä. Nyt on töitä tehtävänä. Mä töitä teen. Mä teen joka päivä töitä siis. Mulle tuli kylmät väreet, älä kysy. Ei nyt mä teen... Nyt on sen aika. Arva minkä aika. No minkä? Mä ostin. Auringon sarastuksen. Uijumane ja seiderit on hienon näköiset. No, sä kävelit seiderit... Onks siellä lamma? Mä katsoin, lammas, mut... Voisikohan ne vaikka niinku luovuttaa? Potkitti ulos, sillä hän on... No niin. Afk. Jep. Ja nyt... Hei, noita on kaksi! Professori ADHD potkittiin ulos, koska hänellä oli ADHD. Mä luin. Noita on kaksi, meitä on kolme. Sua on kaksi.
Sua on kohta kaksi. Mitä? Kopioi sut kopiointikoneella. Niin aina kun toinen on mennyt toiseen paikkaan, niin mä voin pelata sen toisen kopionkaan. Eikö se ookin viisasta? Mulla on timanttimiekka, onks tää huolestuttavaa? Mä ostan lisää endkiveä. Pitäskö mun endkivi? Mä teen tähän sängyllä uuden kerroksen. Siis tajuaks, että jos meillä menee oikein kauan tässä matsissa, niin noi sängyt tuhoutuu itsestään. No, tämän siis jos sä tiedi, jos sä, siis sä teet tolleen, vaikka se sänky tuhoutuu kuin muutenkin ihan kohta. No. Tää on hyvä. Mulla on stäkki. Hyvä. Joo, ei mitään. Okei, nyt. Onkohan mä valmis? Onks mä valmis? En mä oo valmis. Mun pitää tehdä vielä armoria. Mä annan sulle rautaa. Mä laitan ne ihan uskaliasti. Mulla on jo yhtäkki. Mä laitan uskaliasti tonne chestinne. Koska mua ei haittaa, vaikka ne käyttää. Mulla on ihan... Oh no, punainen on tulossa meitä päin. Meihin hyökätään. Kuulitko sä? Paha kettu, kuuliks? No eihän ne tulla kilsan päässä. Joo. No varmaan mulla on tää vitsi silloin hävittäjä. Se liittyy takas. Mitä? Joku katkas yhteyden, se oli just tossa vieressä. Toi on ainoa punainen enää. Ei ole. Meitä on kolme. Eiku on. On. Eiku, ei oo enää. Kaks. Eiku niitä on kaks. Niitä on kaks. Ihana. Hyvä. Siis se sai mun miekan. Häh? Se sai mun miekan. My wish for is not time to last. Se oli last. Se tulee. Paha kettu hyökkäykseen. Hei kato. Moi. Mä vilkutan sulle. Joo, hei. Noni. Mikä? Kuka oli tuo? Kuka tuon teki? Kuka teki tuon? Kuka tuhosi tuon sillan? Minkä se oli? Pikakosta. Mä sain vain. Mun koira veti kunnon rakekohtauksen. .com. Nyt noita on taas yksi. Eikö joo, niin muuten onkin yksi vastaa kolme. Eikö se ole aika reilu vatsi? Mun koira veti ragehepuun. Miten mä sanon keskelle? En mä tiiä, sä oot outo. Oh my god. Nyt se tippu voidiin, se tyyppi. Tippuks se? Mitä? Tippuks se timpukto? Mikä silverpissi tänne yhtäkkiä tuli? Tippuks se timpukto? Joo, se tippu voidiin. Se tippu timpukto. Eikö siis, mikä timpukto? Vastustaja tippu voidiin, tarkoitan. No ei mua haittaa. Eikä sänky ole vieläkään tuhottu. Mä ai viis. Toi aurinko tulee meitä päin. No, terve. Tervetuloa. Mennäsenkö vähän? Mitä? Et! Tässä on tämmönen. Mä voin heittää tämän sua päin, jos sä tönäset mua. Ei sänkyjen tuho... Se on itse asiassa aika hyvä juttu, että nää sängyt tohoutuu, koska... Sitten niinku ne tulee tänne mun messisille. Tervetuloa tänne murhaus. Siis anteeks, kakkukesteille. Kakkukesteille. Jep. Kukkupöö. Joo, mä en oo reporttaamassa ketään. Niin, en mäkään. Wow, Westray Center. Tuolla oikeesti toimii eteensä. Tuolla on tommonen sity-meininki tossa. Mä oon seitarit päällä. Saanko mä tönästä sut? Eiku siis et sä oot tossa? En mä oot. Mä oon täällä. Mä haluan ihmisen. Oh my god. Mun oma pelaaja tappoi mut. Mitä? Meidän oma pelaaja tappoi mut heittämällä mut voidiin. Nyt se on tossa mun takana silleen, ai mä disco, party. Se yrittää tappaa mua. Mitä hullua se oikein? Mä reporttaan sut. Ja mihin se Iron Golem on hävinnyt? This is a yo. Choke. Tos sun nenän eteen. Kato siinä se... moi.
Mitä mä tein 32 kultalla? Oho, mä ostin vahingossa TNT:n. Mitä? Mikä? Mikä? Susiina! Susiina! Apua! Apua! Nyt auttakaa! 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 Mä en auta sinua. Kuoliko se? Kuoli. Mä sänky palaa. Eikä se sänky näy missään. Ei varmaan. Mä taisin kyllä haittaa. Paitsi sun elämä näkyy jossain. Mä nyt äkkiä se sillan tuhoaja. Nyt äkkiä se sillan tuhoaja. Mulla on jo sillan tuhoaja. Tuhoppa se silta. Mä räjäytin sitä, mutta se meni ihan puolet siitä sillasta. Osta uusi sillan tuhoaja. On jo. Oh my god. Tuhotaan se ihan oikeesti ennen kuin elämä tappaa meidät. Oh my god. Nyt se tapahtui muuten hei. Kaikki sängyt on tuhottu. Niin kuin sinutkin. Meitä on kolme ja niitä on yksi. Ne ei voi enää joinaa tänne. Kukaan. Yes! Me voitettiin! Me voitettiin! Mä tipuin voidiin. Mä tipuin voidiin. tää on kivaa. Tuntuu tosi rauhoittavalle. Hei. Missä me ollaan? Hei. Pois. Noniin. Yöt tuli. Oho, moi! Haluatko se survii? No, mitä me nyt mentäs? Mennäänkö block party? Ei mennä, kun mä katson tää nyt jonkun kivan. Tappoja yhteensä. Mä oon hoittanut tässä 4 kertaa. Siis tää tosiaan on tosiaan tällainen sekoilan hypikselissä video. Jos te haluatte, jos teillä on tylsää, niin te voitte katsoa, että tää video on kestänyt varmaan semmosen kivan 22 minuuttia. Eli siis tästä videosta tulee 2 tunnin mittainen video. Mitä? Eli siis tosiaan, jos joku haluaa katsoa tää videon, niin nähkööt 2 tuntia myöhemmin. Eli vielä on, no me pelataan varmaan kuitenkin niin kauan, niin kuvat. Jes, puilpat. Mutta eikö me tehdä lähteä jossain kohtaa? En mä tiedä, mutta ehkä me kuvataan nyt kuitenkin se aika, kunnes mitä lähtee, mutta... Puilt patti. Mun pitää tehdä nyt 5 tästä Puilt Battlesta. Mä tein muuten viime videon kirjoitusvirhe, siinä onkin Puilt Battle. Ei se haittaa. Vaikka se pitäis lukee Battle. Pyörä, puuvaja, leima, tulivuori, hiiri. Puumaja. Me rakennetaan puumaja. Eiks niin? Oliko se aihe? On. Ei. Me rakennetaan vissiin tulivuori. Me rakennetaan tulivuori. Ei. Voiks mä tehdä mun beissiltä? Kuule, toi ei onnistu enää. Okay. Me tehdään Bedrockista se, koska miksi ei? Bedrockista? Älä edes kuvittelekaan. Ei, me ei kaikki... Mä haluan voittaa tää tyhmä. Eiks mäkin vähän ADHD? Olet. Mitä? Okei, voisitko kysyä? No? Mitä kukkeja saa käyttää, mut mitä ei? No siis kaikki 1.14 eteenpäin tulleet blogit ei oo enää käytettävissä. Siis ootko tosissaan? Olen. Kokoinen. Se pitäis olla kun katsotaan alueen kokonaan. Luuleeko sä, että meillä on aika? Mutta tässä on tämmönen pieni konferttipommi vaan. Hei, itse joo, tehdään semmonen vitsi tähän. Me ei kyllä voiteta tätä, mut... No sä saat tehdä se, jos sä kerrot niin ei tehdä mitään vitsejä, kun me tehdään tässä tulivuori. Sä kuulostat just joltakin ADHD-hullulle miehelle. Mä oon. No niin, mä diagnosoin nyt sulle ADHD:n. Siis kuinka kauan me ollaan puhuttu ADHD:sta? Me ollaan puhuttu vähän liikaa ADHD:sta. No jos me unohdetaan nyt se, koska mä tiedän, että mun luokalla on yksi... Sori, jos sä katsot tätä videoa, niin... En tarkoita sinua, joka tätä videota katsot. Siis hän ei katso mun videota, vaikka kirveellä löisi. No minähän en niitä kuule katso, tai minä...
En niitä katso. Älä kysy, miksi mä tein tänne tällaisen tulivuoressa tuhoutuneen talon. Siis joo. Pitäisikö sun tehdä se tulivuori, kun sä kerran osasit tehdä itse hyvin? No mä voin tehdä tän tulivuoren sitten. Siis, niinku, siis tässä on niinku se muistaaks mä viime pelin? Sinä ja sinun pääkaupunkiseudun juna-asemasti. Mä laitoin Mad Foxille tän jälkeen videon, missä oli joku miimi. Niin me ehkä linkkaan sen tähän videoon. Ehkä linkkaa. Mut siis se oli niinku niin Bad Fox. Ja hänen no niin oli. Siis meikö se just sellaisille junilla? Jokka menee just sille, niinku se meni sinne. Missä on? Täällä. Oh no, mä sain sydänkohtauksen, kun mä katsoin tota. Tossahan on siis kaikki ihan okei. Siis just tollen. Me ei nähdä koko mustaa osaa tossa, kun se... ei se haittaa, ketään ei se haittaa. Siis toi mun talokin näyttää iedä valta, kun toi sut tuli vuorosti. Anteeks! Tuossa koudelleen, mitä juuri sanoit. Siis toi mun talo näyttää hirveen päälle, kun toi sun tuli vuores. No niin, sitä vähän pitää. Siis se näyttää ihan hirveelle. Mä tein tänne harakan. Anteeks, harakan. Taku on harakka. Harakka 2022. Siis sanotaan, että sen tulivuori ei näytä niinku yhtään hienolle. Ellei sä laita nyt sitä just tolle. No kun aloitin täyttää tätä. Oh my god. Sä aloitit täyttää tätä koko alueen tällä laavalla. Sä oot hullu. Siis tulivuoret en sinäkään. Mä teen nyt tästä laajamittaisen tuhon. Oh my god. Sä oot hullu. Niin on. Ja myös ihan. Siis mä yritän tehdä tätä rinkiä tähän niinku siis. No niin mäkin. Mä vaan täytän sitä. Sä niinku yrität täyttää tätä oh my god. Mä saan sydänkohtauksen kohta. Siis tähän kuolee joka ikinen ihminen, joka tän näkee. Onko se tän tarkoitus? On. Oh my god, et kai se on ihan oikeesti. Tää on tätä mun osaa tästä. Niin, oh my god. Se on kirjaimellisesti tuli. Vuori. Ei vuori, vaan tuli vuori. Se on vuori, jossa on tulta, koska tää näyttää jo vähän niinku sairaalle. Sairaalle? Niin. Siis sä kohta poltat koko tämän hypikselin. No niin, mä ajattelin. Sä pilasit kyllä tän koko jutun. So. Mä kirjoitan nyt kyltin. Mä kyllä nyt kirjoitan kyltin, jossa lukee this is not my. Is bad, onko sä äiti? Mä kirjoitin tänne bad, onko this bad. Oh, ups. Nyt tapahtuu vähän lipsaa. Ei, älä nyt jättyä. Jos se näyttää survivalissa, niin sitten se on vähän niinku jo... Niinku... Vähän niinku... Niinku... sääs. Eiku siis sad. Oh my god, et kai sä oikeesti ajanut tätä nyt tästä yli. Ei. Ei, kun jos tää on rikkonut tästä laavasta, niin kai se myös sitten osuukin siihen. Ai semmonen pieni hipaisu vaan, niin koko talo on ihan raunioina. Laitan tänne sisälle. Mä laitan mieluummin tänne sisälle. Älä nyt pilaa, tää on tää mun talo, missä kosket mun talon. Niin sä pilaat samalla kaiken. Ei se kyltti näkyy kyllä hyvä. Fast Fox Design. Joo. Ei se tässä on tää. Krisu yksi design. No, kenen designi tää puu? Voinko tänkin polttaa? Sä et voi polttaa sitä kylttiä. Tässä. Mä en halua, että sä poltat sitä kylttiä. Ei ku tämä. Niinku mikä? Et. Meillä on 30 sekkaa aikaa. Kannatko juosta? Älä siis juokse oikeassa elämässä. Niin, ja sit vielä vähän lisää.
ikinä ei ole, laava ei ole ikinä liian vähän. Mä pilaan tän tällä effektillä. Tyhmä. Okei, mitä tuolla naapurissa? Okei, tuolla on paljon hienompi kuin meillä. Mä katson. Oh my god. Oh, just tällainen myös pitänyt tehdä. Tää on legenda. Joo, siis tosta lähtee tommonen laava juttu niinku sulla lähti. Et, sulla lähti vähän lapasista se. Joo, lapasista lähti laavaa kyllä. Mitä? Siis tää näyttää sulta. Tää oli se sun visio. Tää on räjähde. Joo niin muuten. Ei, tää on muuten. Tää obsidiaani olisi ollut kyllä eeppinen. Mä laitan tälle eeppinen. Mä ajattelinkin, mutta äijä... äijä laittaa. Tää. Tähän on nähty aikaa ja vaivaa. Ja elämää. Meillä kaikilla on ollut kyllä sama aika, mutta... niin. Meillä meni 3 sekuntia, sulla meni siihen laavaan. Hei, tää näyttää multa. Mä otan eeppinen XD. Mount XD, kiitos. No tää näyttää just siltä, että sun mistä kotipaikka palaa. Ti kato, täällä on 6 metsää, jossa on kettuja, niin se palaa. Jei. Tää lagaa aivan sikaille, kun näitä kaikkia partikkeleita ja kaikkea. Tää lagaa vähän liikaa, niin mä otan. Mä oon joutunut kerran laittamaan, oh my god, just tällaiselle. Tää on sopimaton. Tässä on jotain sassia. Siis tää on sopimaton. Tää on meidän. Lukekaa ne tekstit. Ei, ette. Lukekaa ne tekstit, mä en halua. Ei, superpuuppia. Me hävittiin. Siis toi äskeinen oli sopimaton. Toi... Niin, mä reporttasin sen. Mäkin. Mä oon kerran ennenkin joutunut. Siinä oli semmonen kuin aihe iloinen. Siinä oli aihe iloinen ja silloin oli semmonen kauhea töttelö siinä. What? Ja se oli alastikkotyyppi, niin oli pakko vähän niinku reporttaa se. Tuolla tyyppi tuolla sisällä, se oli amatööri vieläpä. Se on ihminen sisällä. Siellä on ihminen sisällä. siis aiheena oli tulivuori, eikä tulivuoret. No tää on just se voittaja. Oh my god. Tää voittaa meidät helposti. No niin, katsotaan kuinka monenne. Mä otin 14. Siis voittiks tää? Me hävittiin tää. Siis tää voitti. Tämä. Joo. Koska ne on tehnyt tuohon noin seinätkin, kato. Mut mun mielestä mä oon kyllä äänestänyt tässä. No ei se haittaa. No. Niin monesko me on 14. No. Jos joku muistaa viime Hypixel-videossa, kun me oltiin toiset. Me rakennetaan vissiin puutarha ja nyt mua pelottaa ihan henkisesti. Tai sitten kakku. Toivottavasti me rakennetaan kakku, koska mä en halua, että kakku. Puutarha! Hei, tämähän on tätä mun aluet. Oo. Hei, onks tää muuten ihan oikeasti sun aluetta? Ei juman kautta, kun mun piti tehdä toi. Ei pitänyt. Tehän molemmat omat hienot puutarhat. Kiltisti. Musta tuntuu, että sä teet tänne sen junaraiteen. Noni, hei tää. Tää näyttää hienolle. Tää on semmonen nettestyle. Jos joku tietää mun kanavalla, niin nette on kommentoinutkin mun videon. Mitä? Se pelataan netten tekemä peli ja video. Netten ideahan se oli. Nette sanoi, että jos pelaatkin, niin voit kuvata sitä. Niin mahdollista. Right, mähän kuvaan. Mä oon niinku netten suurin fani. Mulla on seinällä niin nettipaita. Niin olet, tiedän. Koska sä muuten aiot tulla netteen kanavajäseneksi? Joo, vettä. Ja siis olisi soittanutkin laavaa siihen sille tii. Et kai sä laita laavaa sinne. En mä nyt ajatellutkaan. Siis nyt me tehdään silleen, että me oikeasti rakennetaan parhaamme mukaan. Koska mä haluan voittaa tän terän niin kuin sinäkin. Ai luuleksä, että mä en halus voittaa?
Sähän et voittanut äskeistäkään erää vaan sun hirveällä laavalla. Mä kerran tein pixel arttia ja kukaan ei tykännyt siitä. Miksi kukaan ei tykkää ikinä pixel artista? Mua pelottaa tulla kattoo sitä. Aa, tää on söpö. Niin kauan kuin tää ei ole laavaa. Tais pitänyt olla vain yhden leveempi, niin tää olisi ollut enemmän. Hot. Niin kuin tää. Oho, no laitetaan tälleen. Ja nyt mä haluan lapion. Mä, ei, älä, pilaa mursu. Ei täällä maa. Pilaa mursu. Mun kaverit tykkää mursusta, joten mä vitsailin nyt mursun kustannuksella. Voi pyhä mursikaltsella taivaassa. Anteeksi. Hei. No, sä et oo mursu nähnytkään. Hei, tähän tulee silta. Noin. Kato, kun sitten pitää olla tämmönen cute silta. Nyt mä yritän sen lapioasiaa, mutta tämä ei nyt... Mitä sä teet? No silta! Anna, luota tähän progressiin, Annali. Ei. Uudelleen. Tämä on 4 minuuttia, tässä vielä aikaa. Ei, kun on tälle. Ei, kato. Ja tähänkin tulee tälle. Olkaa miksei. Miksi mä voin täällä lapiolla tehdä sitä, tiedätkö? No, unohiksä. Tässä päivityksessä ei oo sitä. Eikö? Ei, tää, laita tätä. Ei, tää on tällaista. Rageeksä nyt täällä? Ihan niinku, kaikki on hyvin. Siis tää näyttää seidereillä liikaa hienolle. Katsotaanpa sitä seidereillä, äläpä nyt ragee siellä. Tämmönen sepä garden. Welcome to Bad Fox Garden. Oikeesti. Tässä päivityksessä ei ole oikeesti niinku mitään. Tää taitaa muuten olla 1.13. Tää oli muuten herranjumala 1.11 päivitykseen. Tää taisi olla 1.11 puirpalle. Mut sit tässä kuitenkin vaan on niinku eri updateien pelaavia henkilöitä. Siis kun mulle tulee puutarhoista mieleen tällainen aina. Me pitää tehdä meidän surviikin. Mä laitan kettuja. Niin pitääkin muuten, hei. Sitten kun mä tehdään sun. Mä laitan tänne kettuja, koska se ei tässä oo kettujakaan. No voi! Sä oot kettu, hei. Sä oot muuten se kettu. Laitetaan sun pelaajaskinia tänne mettään. No voi eros. Saadaanko me edes meidän omia päitä? Sitä mä en kyllä tiiä. Saatetaan saada, ehkä. Täällä on nää mukautetut päät. Animoidut päät. Holy moly. Mä laitan tänne tällaisen kukkaisneidon. Jos haittaa. Ei haittaa. Armo. Okei, meillä tulee kiire. Aa, niin muuten tuleekin. Hyvä, se oli nyt. Aa, tää jopa toimii. Siis noin. Ehkä. Älä mene siihen. Ja. Mihin sä sit meen? Ei tää toimikaan, eikö toimii? Eiku. Siis hä? Päätän nyt. Eiku joo, toimii. Noin, siinä. Oh my god. Kato siinä. No, no. Siinä on kukkaisneito. No. Kato. No. Kato. No. Joo, on tosi hieno. Eikä olekin. Sillä on kuokka kädessä. No niin. Nyt itse asiaan. Tässä on täällä. Hyvä.
Eikö tässä täällä aina puska kattoo, se on se pöö. Aa, joo, niin joo, mä unohdin. Mitä sä teet? Toikin oli vielä asia. Siis me ollaan käytetty, miettikää ihmiset, me ollaan käytetty tähän sikana aikaa. Ja tähän näyttää vieläkin tältä. Oh my god, 15 sekkaa. Oh my god. Ei niitä voi kasvattaa. Mä laitoin siihen kasvua. Tämä on ainoa juttu meidän. Oho. Mikä on tämä? Tää näyttää... No, siellä on sentään kettuja. Mikä on tämä? En mä kerennyt edes äänestää. Oh my god. Mikä tää on? Oh my god. Tää on siisti. No tää on just semmonen basic. Miks täällä on trampoliini? Se ei kuulu kyllä. No sitä vähän mäkin mietin. Ja kato sinne alle. Siellä on tämmöset vihreä siinä. Sus. Tääkin on vähän niinku tällainen... mikä tämä on? Tää on ihan ok. Siis ei oo kato sitä toi kakka-auto. Siis mikä tääkin nyt on? Siis tää piti olla... Siis mikä tässä on? Tässä on jättimäinen puu. Ja sitten tässä on tämmönen pieni puutarha. Tää on siisti. Tai siis... Mut missä ne kaikki puut on? No... niin, puutarha. Älä nyt kirjaimellisesti siis tänne kotiin. No täällä ainakin on niitä itse asioita. Meidän äänet vaikuttaa voitteet. Meidän pitää antaa kaikille niin huono kuin ollaan ja voi... no niin meidän. Kattakaa niin, sitä. Nyt menette katsomaan tuonne. Hienoa Pirkko-Liisa. No niin, sinne just. Pirkko-Liisa. Just sinne menette. Syytä hakata Pirkko-Liisa. Mitä Pirkko-Liisa oli tehnyt? Tää on ihan ok, täällä on puita. Aika hyvä. Niin, täällä on puita. Nimensä mukaisesti. Puutarha. Mut se on englanniksi kylläkin garden. Et en mä sit tiiä, et aatteleks ne, et niinku... Tää ei ole tree park. Mä ajattelin, että me voitettiin jo. Hei, miksi täällä on toi... Mikä toi on tosta VTC-torni onnettomuudessa tässä tää tyyppi? Missä nää puuta? Siis totta, tässä on puita, mut toi silta on ihan hirveen näköinen. Se vie vielä järveen se silta silleen. Niin. Yhenneksi toistanneksi. Mitä vitsiä? Siis mehän menet ihan sikkaan hyviin. Esi, joo, mä olis pitänyt tehdä näin iso siitä. Miksi mä oltiin tyhmiä? Tässä ei mennyt edes aikaa. No niin nyt oikeasti otetaan tosissa. Nyt se tää tosissaan hävitää uudelle. Joo. Ja nyt jos tänne pitää rakentaa joku puutarha, niin laitetaan sille tiikeri. Ei tiikeri. Mä en halua tehdä ihoseeta. Ei. Keilahalli mieluummin. Keilahalli. Se on vaikee kyllä, mut en mä halua tiikeri. No niin, ihoseita ei tarvitsekaan tehdä. Oh my god. Sormus. No mä tiedän miten tää tehdään. Pitääkö meidän tehdä sormu? Eiku sormi? Eiku sormus? Tyytti. No. Tehdään vaan tällänen. Tällä voitetaan. Joo, ei ehkä voitetaan. Pitäisikö me tehdä pixel arttina se? Näin. Tehdään iso. Mikä tää ei, on? Ei, älä nyt! No niin, me tehdään ylöspäin. Tälle. Tehdään se ylöspäin. Me ei tehdä nyt mitä. Ai sit miten ylöspäin? No. Niinku, näin päin. Joo, Erkki. joo, Erkki. Siihen menee vain enemmän aikaa, mutta... mä laitan nyt tänne puulattia, niin se on vähän niinku pöytä. Ei oota, mä tiedän. Tee sitä sormusta. Mä teen semmosen rasian. Missä se on? Älä. Kun siis me tehdään rasia, missä se on. Mä en kysynyt, tehdäänkö me rasia vai multa. No tee! Ei, kun tähän tulee nyt. Oliko nyt ihan pakko? No minä teen sitten ihka oman sormuksen, niin sinä teet ihka oman. Ei herra jumala, mitä se nyt säädät täällä?
yö. Tosi kiva. Me ei ole saatu aikaiseksi mitään. Ja vielä sate. Ja ukkonen. Sehän siitä vielä puuttukin. Bad Fox on nyt vihainen. Koska se ei saanut mitä se halusi. Niinku tällaista. Toi on hienompi. Kato. Voitko pistää please sen sään pois? Eiku siis anteeksi. Niin. Noin. Nyt sä voit tehdä mitä sä haluat. Kuhan sä et tuhoa tätä mun, koska tehän omat, niin sitten ei ainakaan tuu riitaa. Ei hitsi, etkä sä teet tommosta taas. Mikä tää on? Onks tää sun häpeäkoppi? Älä tuu! Ei, tää mun vessa! Työrauha! Työrauha. Tää on sama kuin koulussa, mutta tossa työrauha. Mä näen sut. Muistatko sen teleportailevan poja? Ai niin. Me oltiin Google Mapsissa seikkailemassa, niin sitten siellä oli semmoinen. Me käännettiin kameraa, niin se oli joka kulmassa. Sitten me mentiin johonkin puskaan, niin siellä oli yhtäkkiä talvi. Ja se oli makaamassa maassa. Oi. Joo, mä... Onks palattu? Moi. Jos te haluatte siis itse tietää tuo teleporttimekan, niin menkää tuota Street Viewiin tuonne. Koululle. Mikä se oli? Mitä sä sanoit? Menkää vaan johonkin koululle. Niin eikö siis olis, menkää siihen Jokelan koululle. Siellä oli siis tämmönen hieno teleporttaajamies. Et jos te haluatte siis nähdä sen, niin se maksaa 5 euroa nähdä, että ei se nyt kallis oo. Siis toi ei tee lähellekään tätä, mitä mä pitäis tehdä tässä mun pisi. Siinä on sormus nyt. Onks siinä Albertti? Sä tappuit Albertti. Missä? Mikä oli? Siinä oli Albert. Kato meidän naapuri. Joo. Pitäisikö nyt sanoa jotain, et... Moi. No päivää. Mä jo itkettää valmiiksi, et sä tuut tuhoon tän. Tämähän on hauska. Ei mitään. Toi sormus aika leveä. Ettenkö sanoisi. Hei. Siis jos te haluat oikeesti hävitä tässä pelissä, niin pelatkaa Bad Foxin kanssa, niin te häviitte kyllä. Joo. Siis ei niinku mitään. Bad Fox tuhoaa kaiken hienon mitä teette. Että te ette varmastikaan voi. Ai. Tässä on nyt... Etkö sä tehny tälle jo... Just tolle. Mä en survissa sä et kyllä sit... Sä et sit mä kyllä... Sä et tee tätä kyllä meidän survivallissa. Jos sä teet tän survivallissa mun taloon, niin... Ois niinku aika räjähtää! Tyhmät! Tyhmät! No ihanaa, kun nää punastaa silleen tosi laajasti ja silleen. Siis me aloitetaan survivalin vaan siitä huolimatta, vaikka me ei saada sitä tykkää. Jos me saadaan 5 tykkäystä. Mä pakotan mun äitin tykkään. 1. Mun iskä 2. Mun serkku 3. Mä 4. Mun toinen tili 5.
Ei jinkin mitään tällaista. Joo! Mä menen laittaa nyt sen video sinne, joten... Noi. Siis, please. Mä annan sun tuhota tän rakennuksen, jos sä aloitat mun kanssa survivalin. Sitten, kun tulee 5 tykkäystä. Ei kun... Näin. Mut kun mä pitäis lopettaa tää video nyt, mutta mennä editoimaan tää. Häh? Mutta mennä editoimaan tää video. Nyt. Ai nyt. Jos me halutaan tänään aloittaa se survi niin kuin mä haluan aloittaa. Ei me tänään haluta. Mikä kakka tää on? Täällä on Venäjä. Tää on niinku sormus, mut mikä tää toinen on? Mä en edes arvostele sitä. Tässä on meidän. No niin. Mä haluun nähdä ne. Kattokaa sitä toista rakennusta. Se on mun tekemä se hieno rakennus. Kaikki sanoo kakkaa. Mä olen kakkaa. Mä sanon sitten takas. 24K. No fake. Tää on feikki, koska... Tää oli mä naapuri. Mun naapuri. Jos ootte nähnyt naapurisketsin, niin käykö kattoo sekin. Mikä oli? Naapurisketsi. Naapurisketsissä mä menin mun naapuriin visittaa. En siis in real life. En hakannut kirveellä seinään reikää. Mennyt naapuri. Niin siis... Tää on siis niinku tämmönen 0-5 tämmönen... Menen eteen ja kuolee. Legendary. Bebendary. BBQ. Me tehdään tää ja sitten lopetetaan tää video ja niin tälle. My god. Tää on ihan hirveä kakka. Tää näyttää siltä sun tulivuorelta niinku sen tuhon jälkeen. Näyttää tältä. No nyt me tultiin 7. Hei, mä toivon, että te piditte tästä videosta, jos olisi tältä erää bye bye, vai mikä se olikaan. Ai. Joo. Tykätkää!